Martti Haavio kirjoitti tällä lailla, että kun idän ja lännen lähetyssaarnaajat saapuivat Itämeren suomalaisten kansojen luo tuomaan kristillistä sanomaa, he kohtasivat täällä Jumalan. Nimi ei ollut katteeton. Jumalalla oli valmiina samanlaatuisia funktioita kuin kristinuskon Jumalalla. Lähetyssaarnaajilla ei tosiaankaan ollut vaivaa perusasian selvittämisestä. Monet niistä tunnettiin jo ennestään. Käännyttäjät eivät kohdanneet primitiivistä kulttia. He kohtasivat Jumalan kultin. Jumala ei väistynyt, vain riitit väistyivät ja vaihtuivat uusiksi. Yhden joukosen sulasta. Yhden värttinän murusta. Yhden villan karvasta. Yhden otrasen jyvästä. Kirjokannen kirjailet. Tervetuloa kuuntelemaan Tietäjä-podcastia, Tietäjä-yhdistyksen omaa äänentorvea, eli paikkaa, missä me puhutaan Itämeren suomalaisesta perinteestä ja kaikista sen ilmentymistä niin muinaisuudessa kuin nykyisyydessäkin. Ja tänään paikalla on minä, Miska Käppi, ja lisäkseni Laura Foon. Täällä. Ja Roope Särkikoski. Hyvää, mitä ikinä kellon aikaa onkin, kun kuuntelet. Ja Tinja de la Chapelle. Hei hei. No niin, tuli jostain syystä mieleen lottoarvonta. mutta aloitellaan. Tietäjäyhdistys on pitänyt pientä hiljaiseloa, mikä tietysti johtuu osittain kiireistä, osittain tietäjäyhdistysten jäsenten liikkuvuudesta eri maan osiin, ja ilmeisesti tämä kierre ei ole vielä loppumassa, mutta nyt ainakin ollaan kaikki Suomenniemen kamaralla, eli jutellaan tänään asioista. Mitä teille kuuluu? Onko Itämeren suomalaisia kiireitä kenelläkään? No, mitäpä sitä muitakaan olisi. Se on... mä niin kuin itse en osaa ajatella, että olisi muita kiireitä. Ihan siis siinä mielessä, että täällä kamaralla on itse taas tullut hyvin tiiviisti vietettyä aikaa, ja sitten oikein vielä niin kuin tämän maan uumenissa, kun tuolla maasavusaunassa tulee paljon touhuttua, niin sitä voisi varmaan luokitella Itämeren suomalaisiksi kiireiksi. Siinä ohessa sitten, kun tuolla yrittää vähän metsissä könytä ja lapsia paimentaa, niin mun mielestä semmoisen Itämeren suomalaisuuden äärellä aika tiiviisti. Hienoa, mitäs Tinjalla? Musta tuntuu taas, että silloin kun mulla on kiireistä, niin mä silleen janoon ja haluan takaisin siihen Itämeren suomalaisen juuren puolelle ja just siihen metsiin ja jotenkin keskittyä semmoisen asioihin, koska se kiire vie minua pois sieltä aika nopeasti. Joo, mä allekirjoitan ton. Mä huomaan, että kuitenkin se tämän vuoden ehkä oma perinteikkäin hetki oli toi elokuun alkukuun, jonka vietin Vätsärin erämaassa, kun onnistuu unohtamaan tämä sivilisaatio ja kalastaa omat ateriansa ja elää siellä, niin sitten jotenkin silloin tuntuu, että ne esivanhemmat on kaikista lähimpänä. Ja itse on yksi heistä, eikä joku hullu, joka täällä hiihtää ties missä. Just näin. No, meillä on kerrottavaa. Syyspäivän tasaus lähestyy ja Tietäjäyhdistys on tavannut pitää vuosikokouksensa syyspäivän tasauksen yhteydessä tai jossain siellä sen lähellä. Me ollaan yleensä oltu
hiukan lähempänä joulua kuin syyspäivän tasasta nämä edelliset vuodet. Mutta tänä vuonna me nyt ajateltiin hiukan siirtää kekrikelloja, ja tämähän on täysin perinteinen metodi. Kekrille ei ole täällä päin määritelty tarkkaa päivää. Se tehdään silloin, kun vuosi on valmis. Ja Tietäjäyhdistyksen vuosi on valmistunut tuolla marraskuun puolella yleensä. Mutta tänä vuonna me ajateltiin olla valmiita jo lokakuussa. Eli lokakuun 13. päivä on vuosikokous ja kekri. Me suuntaamme Nuuksion kansallispuistoon syömään, keskustelemaan, saunomaan ja tekemään kekrimenoja. Viime vuonna kekri oli aivan upea. Kaikki toi sinne kuvia edesmenneistä rakkaistaan ja siellä oli pöytä katettuna myös kuolleille. Samaa perinnettä varmaan jatketaan tänä vuonna ja kaikki te Tietäjäyhdistyksen kannatusjäsenet olette tervetulleita ja jos et jostain syystä ole kannatusjäsen, niin ota yhteyttä. Kyllä sinä varmaan tervetullut olet. Sanoinko mä jo päivämäärän? Kyllä sä ehkä sanoit. 10. Mainitsit 13.10. No niin, Eikö? hyvä. 13.10. Tästä laitetaan vielä someen ja nettisivuille jotain. Mutta mikä on päivän aihe? No, musta tuntuu, että päivän aihe on niin sellainen jumiuttava, että nyt ei oikein tämmöinen lörpöttely suju. Ollaan jo vähän niin kuin... Laura on jo jumissa. Kyllä. Tuntuu, että tässä vähän muutkin. Niin. Sä kun yrität tässä kuulumisia ja muuta nyhvää, niin ei oikein nyt, ei lähde. Pitää päästä asiaan. No niin. Meidän asia tänään on tosiaankin tämä jumi. Ja jumia löytyy täällä päin moneen lähtöön. Löytyy tupajumia, löytyy jumihäitä, löytyy ihan tämmöistä podcast-jumitusta ja kaikenlaista. Ja me yritetään nyt tänään saada tähän joku selko. Sitten jotkut on ehdottanut, että on semmoinen paikkakin, joka liittyy jumiin. Se on vähän niin kuin, Suomessahan on tämä LA loppupaikoille. Jumala. Onko se paikka? Se onkin hyvä kysymys. Tämmöisiä kummallisia kysymyksiä me tänään esitetään. Eli me puhutaan tänään Jumalasta tai jumista tai mitä se onkaan. Me ei oikeastaan itsekään vielä tiedetä, mistä me puhutaan, mutta jos me mennään tähän Jumalan käsitteeseen, niin mä oletan, että kun teillä kaikilla on sekä filosofian harrastamisesta että useamman perinteen harjoittamisesta kokemusta, niin teidän on täytynyt luoda nahkanne vähintään aika monta kertaa, koska kuka päätyy tekemisiin viisausperinteiden kanssa, niin yleensä tulee sinne tietynlaisten ajatusten kanssa ja monet käsitteet sitten heittää ajan kanssa häränpyllyä ja veikkaisin, että tämä sana Jumala on varsinkin semmoinen, mikä siinä sitten perinteen harjoittajan kasvaessa vaihtaa merkitystä monta kertaa. Minä olisin tosi kiinnostunut kuulemaan teidän taipaleesta, että mitä Jumala on sinulle merkinnyt elämäsi aikana? Siellä on Tinjalla ja Roopella niin tuonne kaukaisuuteen korkeuksiin katsovia katseita, että ehkä mä aloitan. Mun täytyy sanoa, että mulla on oikeastaan käynyt semmoinen hauska ympyrän sulkeutuminen Jumalan kanssa, koska mun siis varhaisimpia muistojani on Jumalassa oleminen siinä mielessä, että mä siis olen saanut hyvin, hyvin kristityn kasvatuksen, joten Jumala oli paljon läsnä ihan monella tasolla lapsuudessani. Ja itse muistan vahvasti, koska asuttiin pienen metsän äärellä ja siellä vietin suurimman osan aikaani ja siellä muistan vahvasti tämmöiset jumit ja Jumala kokemukset, kun kalliolla
tai ison männyn juurella silloin ihan tosi pienenä. Nämä on niin kuin mun ekoja muistoja. Muistan, että erilaiset asiat kirkastuivat ja tuntui, että siellä oli se paikka, missä oli koti. Sittemmin siitä lähti Jumalan kanssa, sanotaanko, aika tämmöinen, mikä voisi olla ihan luonnollinen kasvuprosessi, eli sitten lähdin vähän niin kuin käsitteellistämään asiaa. Toki kristinusko paljon väritti sitä, joten se sotkeutui ehkä siihen koko kristinuskon politiikkaan tai tällaiseen valtasuhdejärjestelmään, ja Jumala meni siellä lapsipesuvedessä samalla, eli täytyy sanoa, että tuli tämmöinen kovin murrosikä itselläni ainakin Jumala-käsitteen kanssa, ja olin jo aika valmis sillä lailla sanomaan itseni irti koko hommasta jossain vaiheessa, kunnes sitten taas täytyy lähteä, no mulle itselleni ehkä justiinsa etymologia ja muiden perinteiden Jumala-käsitteet on sitten olleet avainasemassa siihen, että alkoi taas olemaan semmoista mielekkyyttä tutkia asiaa. Ja sitten lopulta olen taas itteni löytänyt sieltä Jumalan sylistä männyn juurella. Että semmoinen ikään kuin ympyrä sulkeutuu. Kaikki tämä saattaa nyt olla vähän tämmöistä epämääräistä, mutta uskon, että tämän meidän keskustelun aikana tarkentuu, että mitä mä näillä tarkoitan. Mutta nyt kun Miska kysyy ihan tällaista niin kuin henkilökohtaista jumalasuhdetta, niin mulla se on ollut tämmöinen vähän niin kuin kehä. Se sopii Jumalan luonteeseen siis, kehämäisyys. No mä voin mennä aloittaa seuraavaksi, ja mun varmaan itsekin pitää aloittaa tuolta hassuilla sattumalla noista varhaisimmin, se ei ehkä ihan varhaisimmasta muistosta, mutta varhaisimpia muistoja, mitä muistan. Ja tämä ei ehkä silleen niin kuin, miten me nyt niin kuin tämän podcastin piirissä niin kuin puhutaan Jumalasta ns. Isolla jillä, mutta tämä ehkä menee vähän enemmän jumaluuksiin, miten me ehkä sitten haluttaisiin, ehkä myöhemmin vähän palataan tuohon noiden kahden termin eroon, mutta mun oma yksi varhaisimpia muistoja on semmoinen, että mä oon niin ehkä ollut joku 4-5 vanha, ja mä oon kävellyt meidän niin kuin kodin pihalla ja pohtinut, että okei, että mikähän tämä maailma oikeastaan on, että miten tämä on syntynyt, että niin kuin, miksi on tämmöinen maailma. Ja sitten mä olin kova niin kuin poika lukea sarjakuvia, ja sitten mä keksin, että okei, että hei, maailma on varmasti jättiläisten sarjakuva. Että niin kuin jättiläiset piirtää meille tämän maailman tänne, ja sitten me eletään täällä, ja sitten me niin kuin se on niin kuin tämä maailma, se on jättiläisten sarjakuva, ja mulla oli tietysti hirveästi ongelmia tässä, että okei, että miksi me nähdään mitään kyniä täällä, mitä tapahtuu, kun sarjakuva loppuu, että onko se niin kuin se kuolema, vai jatkuuko sarjakuva vielä niin kuin mun elämisen jälkeen, että se vaan yksi hahmo kuolee siellä, ja sitten kumminkin nämä tähän kuolemakysymykseen tämä niin kuin pohdinta meni tästä niin kuin jumalien, ehkä niin kuin joku voisi sanoa, että nämä jättiläiset oli tämmöisiä niin kuin maailmaa luovia jumalia mun mielessä sitten. Ja sitten mä päätin kysyä sitten äitiltä, että okei, että mitä tapahtuu kuoleman jälkeen, ja sitten äiti siinä sitten mun järkytykseksi vastasi, että ei yhtään mitään, että kaikki päättyy siihen, ja tästä sitten alkoi semmoinen aika niin kuin pitkä semmoinen niin kuin vaikea taival siinä, että okei, että tämmöinen se maailmasta oikeasti on, ja siinä voisi sanoa, että siinä kohtaa ei ollut hirveästi Jumalalla tai Jumalilla mitään sijaa, että mulla tuli niin kuin, siinä niin kuin hyvin nuora semmoinen hyvin vahva niin kuin ateistinen ja materialistinen niin kuin tönäisy, että se, niin kuin, se kyllä niin kuin poisti kaikilta tämmöisiltä niin kuin konsepteilta kuin Jumalat ja Jumala, niin kuin mitään semmoista, niin kuin, miten mä olisin itse voinut niin kuin lähestyä silleen, niin kuin, että mä olisin voinut ottaa ne todesta ne asiat. Ja hyvin pitkälti sitten Jumala mulle oli tämmöinen niin kuin taikauskoon liittyvä konsepti. Ja sitten kyllä mä muistan niin kuin siinä joskus niin kuin niin kuin
teiniässä oli semmoista, niin, että okei, että mitä jos mä oonkin väärässä, että mitä jos onkin Jumala ja mä oon vaan niin kuin, tälleen niin kuin, hylännyt. Ja siinä kohtaa se oli hyvin semmoinen niin kuin, moderni, populaari, naivi ymmärrys, että Jumala olisi joku hyvin niin kuin, erillinen olento, joka tuomitsee mun teot ja sitten on vihainen mulle, kun mä oon niin kuin, täysin hänet hyljännyt. Ja, mutta sitten mun on kyllä pakko sanoa, että tästä mun tästä hyvin jämähtäneestä tai suuren kolauksen ottaneesta ajattelutavasta, että niin kuin, mikä oli hyvin tämmöinen niin kuin materialistinen ja ateistinen, niin mun ainoa niin kuin, pääsy pois sieltä oli kyllä sitten hyvin, ehkä niin kuin, jos haluaisin niin kuin, kohti Jumalan niin kuin, uudelleen niin kuin, ymmärtämistä oli tämmöinen hyvin filosofisesti värittynyt, että mun piti oikeasti lähteä kaikki niin kuin mun filosofiset niin kuin lähtöolettamukset ja lähtöolettamukset ja miten sitä seuraa niin kuin lähteä tarkastamaan. Ja vasta sitten, kun mä pystyin niin kuin ton materialistisen filosofian lähtöolettamukset niin kuin kyseenalaistamaan itselleni tyydyttävällä tavalla, niin sieltä sitten niihin niiden lähtöolettamuksien tilalle tulleeseen maailmankuvaan taas sitten niin kuin ehkä jotain, mitä me sitten tämän podcastin piirissä voidaan kutsua Jumalaksi, sai taas sijaa, että olemassaolon pohjana on pakko olla jokin täysin määrittelemätön olemus, ja se on ainakin itsellä nykyään se, mikä niin kuin olisi lähinnä sitä, mitä mä sanoisin Jumalaksi. Eli itselläni kyllä on ollut aikamoinen taival myös, että ehkä sitä voi myös kutsua tietynlaiseksi kehäksi, mutta se ainakin on vähän ehkä erilainen kehä kuin Lauralla, mutta tiettyjä samoja piirteitä varmasti. Vitsi, se on vaikea yhdellä puheenvuorolla. Mites Niin, se on vaikea yhdellä puheenvuorolla tyhjentää omaa suhdetta Jumalaan. Se on aika pitkä vastaus, mutta siis mä voisin kyllä samaistua siihen teidän kommenttiin, tai siihen, että se alkaa jollakin tavalla lapsuudesta, tai jotain siemeniä, mihin se sittenkin niin kuin palaa tietyllä lailla. Mulla ei ole kristinuskon kasvatus siinä mielessä. Mä sanoisin, mun äiti on aika silleen henkinen ihminen, mutta ei ehkä niin kuin kristinuskon silleen parilla on ollut niin paljon tekemistä. Mutta mä muistan, että meillä oli semmoinen keskustelu, tai että niin kuin jotain Jeesuksen sydämestä, joka on kultainen. Ja sitten mun äiti aina illalla, muistan, että se on sanonut, että voi ei, nyt mun äiti tämän kuulee jotain, koska no joo, ihan sama. Niin, että sun sydän on kultainen tai jotain tällaista, niin sitten mä niin kuin yhdistin näin kaksi asioita, että okei, että jos niin kuin Jeesulla on sydän on kultainen, niin mullakin on, niin sitten mä oon niin kuin vähän Jeesuksen kaltainen. Ja se jotenkin niin kuin liittyy siihen, että voi toimia hyvin maailmassa. Ja sitten tuli semmoinen vaihe varmasti vanhempien elämässä, kun oli tosi paljon muuta, niin äiti tätä unohti sitten sanomaan illalla. Ja mä olin ihan paniikissa siitä, että voi ei, että mitä mä oon tehnyt väärin. Että mä en ole enää Jeesuksen kaltainen ihminen. Ja siitä on niin kuin, alkoi aika niin kuin varhain. Mä luulen, että se on joskus ala-asteella. Näitä keskustelua oli, että mikä on niin kuin tietyllä lailla hyvä ihminen ja mikä on tämmöinen, niin kuin, voiko olla Jumalan kaltainen ihminen, voiko toimia hyvin maailmassa, niin tollaisia asioita on pohtinut tosi paljon ja varmasti sitten aikuisena kanssa. Ja sitten mä samaistun siihen Lauran puheenvuoron aika paljon, jos et on ollut tosi herkkä lapsena, niin on ollut tollaisia niin kuin kokemuksia ja ehkä tuntemuksia maailmassa, joka on tuntunut tosi jotenkin pyhältä, melkein voisi sanoa, ja ehkä niin kuin kauneuden kokemus. Se on semmoinen asia, mitä niin kuin koko elämässä on ollut, ja sitten se on jotenkin tuntunut niin vahvalta, niin sitten on ollut semmoinen jotenkin, että joo, se on ollut jotain semmoista voimakkaampaa. Mutta joo,
ehkä se sitten on johtanut semmoisen, kyllä mä luulenkin, että tämmöisen viisausperinteen parin ja joogan parin on ajanut just tommoinen ajatus, että mitä mä voisin olla enemmän Jumalan kaltainen. Jotain tuollaista. Kiitos hyvistä tarinoista. Mulla on semmoinen hyvä synteesi paljon. Mulla on helpoin puheenvuoro, kun mä sain inspiroitua teidän tarinoista. Mä pystyn hyvin samaistumaan tuohon Lauran ja Tinjakin pystyy siihen ihan varhaislapsuuden tapaa olla maailmassa. Silloin epäilemättä mä itse asiassa unohdin sen ikään kuin kokonaisvaltaisen tavan olla maailmassa. Mä veikkaan, että kun koulu alkoi, niin mulla vaihtui tapa olla maailmassa. Ja sitten mä unohdin sen kokonaan. Mä vasta 20 vuotta myöhemmin hetkellisesti päädyin siihen samaan tilaan. Ja silloin mut valtasi semmoinen suuri, että tämmönenhän mä olin aina lapsena. Mutta jos en mä olisi saanut sitä kokea uudestaan, niin mä olisin kyllä unohtanut sen. Eli tuommoista mitään sitä lapsuuden eheyttä mä en ole ikinä ennen aikuisuutta yhdistänyt Jumalaan. Mulla ei ollut kovin kristillinen kasvatus, mutta vähän kuitenkin. Ja mä ajattelin koko lapsuuden, että on niin kuin 2 tämmöistä valvontakoneistoa, Stasi ja Supo tai jotain. Eli se ensimmäinen on niin kuin joulupukki, se hengaa korvatunturilla ja silloin tämä agenttiarmeija eli tontut, jotka tsekkaa, onko mä kiltisti. Ja joulupukki ei silleen voi olla yhteydessä, mutta kuin lähtemällä kirjeitä. Mutta sitten on tämä niinku suur salainen poliisi, eli Jumala. Se niinku katsoo, se näkee kaikkialle, sillä jää tonttuja. Ja se koko ajan seuraa, mitä mä teen. Ja sille ei tarvitse lähteä kirjeitä. Kun voisi puhua, niin se vaan kuulee. Tämmöisen käsityksen mä sain. Sitten mä aika usein lapsena puhuin tälle taholle, jota mä niin kuin enemmän pidin semmosena, että se tsekkailee, että onko mä kiltisti vai en. Ja sillä on ehkä jotain yliluonnollisia voimia, ja usein siltä tulikin pyydetty, että voi vitsi, kun saisinko tämmöisen lelun tai jotain. Eli ajateltiin, että sillä on voima antaa juttuja. No sitten ensimmäisenä mureni tuo joulupukki-myytti. Tajusin, että mua oli vedätetty pahoin. Ja sitten tuossa, olisiko se vähän 10 vuoden jälkeen, mä tajusin, että kuinka naurettava juttu tämä Jumalan juttu on. Että se on vaan toinen joulupukki, jolla mua on vedätetty. Ja siitä se alkoi silleen kasvamaan. Musta tuntui, että kuinka jotkut voi oikeasti olla niin hölmöjä, että ne uskoo tämmöiseen Jumalaan, mikä sitten ehkä lukioikäisenä alkoi muuttua semmoiseksi kunnon militantiksi ateismiksi, että koin tarvetta kertoa maailmalle, että tämä Jumalan juttu, se on niin kuin naurettavaa. Miten kukaan kehtaa tuommoista taikauskoa julistaa missään. Ja se oli aika lailla mun kanta sitten siihen asti, kun jossain vaiheessa sitten oli jo yliopistot ja reissut ja muut. Mä tajusin, että filosofiassa ja psykologiassa tulee rajat. Tavallaan kun mä käytin näitä länsimaalaisia hyväksyttyjä keinoja, niin ne ihan sama mitä reittiä menee, niin ne kaikki päätyi semmoiseen mukavaan seinään. Jos mietti fysiikkaa, niin se lopulta meni sinne kvantti-ihmeellisyyksiin. Filosofiassa lopulta ontologisesti me ei saada tietoisuutta mistään. Kaikki reitit tavallaan meni umpikujiin, jolloin mä päädyin sitten tutkimaan näitä muinaisia perinteitä ja vasta sitten hyvä opettaja löydettyä, niin mä vähän niin kuin Roopen lailla tajusin, että kunnollinen filosofia tarvitsee sen tietynlaisen primitiivin, joka ei ilmiselvästi täytä mitään ominaisuuksia. Ja sitten Jumala alkoi muotoutua mulle ihan selkeäksi filosofisesti määritellyksi termiksi, joka on pakko olla. Ja se oli sitten se ensimmäinen askel siihen, että mä jopa uskalsin. Siinä oli aika paljon ylpeyden nielemistä, semmoinen vuosikymmen ylpeyden nielemistä, kun oli pilkannut kaikkia, jotka
käyttää sanaa Jumala ja pitää Jumalaa jonain henkilönä tai muuta, että mä oikeasti myönsin, että se on ihmisenä strategisesti tosi hyvä strategia suhtautua tähän universumin perusolemukseen ikään kuin henkilönä. Ja siitä eteenpäin mä oon ottanut vähän, eli mullakin on ollut tietynlainen ympyrä. Olen muuttunut siksi, mitä vihasin. Mulla on jotenkin ollut tietyllä lailla semmoinen kokemus ihan siitä aina, että Jumala on pakko olla. Tietyllä lailla, että kokemuksen kokemus ei ole mahdollista, jos se ei ole Jumala. Se on ollut se mulla, vaikka mä todella siinä mun jumalasuhteen murrosiässä yritin taistella tätä vastaan kaiken näköisillä järjen ja muiden keinojen avulla. Yritin löytää sen, että mun olemassaoloni on mahdollista, mun kokemukseni elämästä on mahdollista ilman Jumalaa. Se oli suuri pyrkimys ihan jo siinä, että menin joogan pariin ja muuta tällaista, koska halusin taistella tieni irti tästä jumalariippuvuudesta. Mutta totesin, että se ei koskaan ollut sit lopulta mahdollista. Mitä Tinja mun mielestä kuvasi tosi kauniisti, se kokemus siitä pyhyydestä, siitä elämän perimmäislaatuisesta pyhyydestä on ollut niin vahva, että niin kuin vaikka on kuinka koittanut taistella irti Jumalasta, niin se ei ole ollut lopulta mahdollista. Koska sitten aina, kun on lopulta ollut todella tiukka paikka, tai on ollut, että kaikki palaset hajoaa käsiin, niin mä oon palannut Jumalaan. Se on vaan ollut aina se, että siihen lapsuuden muistoon siitä pyhyyden kokemuksesta, niin se on ollut lopulta sit ainut turva. Ainut, mitä lopulta on olemassa. Ainut, mitä on mahdollista. Että kaikki muu voi hajota ympäriltä. Kaikki muut rakennelmat, kaikki muut turvaverkot, kaikki filosofiset ja mun järjen järjestelmät, jotka mä olin upeasti oppinut jonkun upean Ayurvedan tai mitä olinkaan, tosi hienoja järjestelmiä oppinut. Kaikki lopulta saattoi pettää mut. Ja sitten jäljelle jäi vaan se perimmäinen pyhyys. Ja sitten se oli sitten tietysti itsellä hirveän helppo pukea erilaisiin rukouksiin ja muuhun tähän, mitä Miska kuvasi, sitä semmoista vuorovaihtoa Jumalan kanssa. Mutta mun lapsuudessa Jumala ei ollut tuomitsija, vaan se oli armo. Ja sen takia mulla oli jotenkin kauhean luonnollista sitten, että loppupeleissä armo on ainut, mitä on. Että tämä tuomitseva Jumala-käsite tuli mulle vasta sitten tosi paljon myöhemmin. Siinä kohtaa ehkä, kun mä lähdin itse kyseenalaistaa kaikkea ja sitten opiskelemaan tietyllä lailla semmoista järjen tason Jumalaa, ihan siis kristinuskonkin parissa, niin siinä kohtaa vasta alkoi oppimaan, että hetkinen, niin Jumala tuomitsee ja ollaan syntisiä ja tämmöiset käsitteet tuli siinä kohtaa. Mutta kun mulla oli niin vahvasti se armon käsite pohjana, niin sitten nämä jäi semmoisiksi vähän niin kuin pinnallisemmiksi, koska se tavallaan oli sit sitä päälle rakennettua semmoista järkeilyä ja muuta. Niin mä en ole sillä lailla, vaikka tietysti siis tunnistan hyvin tämän ajatuksen tästä tuomitsijasta ja tietyllä lailla sitten itse asiassa en näe sitäkään oikeastaan lopulta ihan hirveän pahana asiana, että tavallaan se kuitenkin on, Jumalahan on se semmoinen niin kuin kohtalon miekan tietynlainen heiluttaja, joten ei se, siinä mielessä se tuomitseva Jumalakaan ole niin kaukaa haettu, vaikka ehkä justiinsa siinä ollaan menty monen myllyn läpi, että miten nykyään ymmärretään vaikka käsite oikeasta ja väärästä tai synnistä tai ihan vaikka tämä armokin, minkä mainitsen, niin voi olla semmoinen käsite, että siinä on monen näköistä. Et voi olla, että kaikki nämä termit on sellaisia, mitkä pitäisi ihan omana podcast-jaksonaan pureskella auki, jotta ymmärretään edes samalla lailla. Joo, mullekin on ollut ihan itsestäänselvä aina se niin sanotusti se taustapyhä, että ihan sama vaikka kaikki poistuisi, niin se jää jäljelle. Mutta mulla ei ollut mitään hajua lapsena, että se on Jumala. Mulla oli semmoinen intuinen ymmärrys siitä, että tämä on semmoinen
kutsutaan sitä nyt taustapyhäksi, mistä kaikki kumpuaa, on jotain kokonaisvaltaista. Ehkä mä siinä lukioiässä kaikista militanteimpana ateistina uskottelin itselleni, että edes sitä ei ole. Mutta ihan rehellisesti sanottuna kyllä se silloinkin siellä jossain oli. Eli sitä ei ole koskaan pystynyt pakenemaan. Mutta mä kuitenkin opin eniten Jumalasta koulussa, koska ei meillä kotona niin paljon siitä jauhettu. Ja siitä tuli tämä Stasi enemmänkin mieleen. Ja ei mulla tullut mieleenkään, että se kaveri, joka hengaa pilven päällä ja lähettelee salamia sieltä alas, niin se olisi jotenkin mitä tekemistä tämmöisen niin kuin syvän tuntemuksen tai ymmärryksen kanssa. Mulla on itse vaikea niin tuohon silleen niin kuin, mä luulen, että mulla niin kuin lapsena oli vielä niin kuin semmoinen niin kokonainen ja ns-pyhä tila, missä mä niin kuin pystyin näitä mun jättiläisten sarjakuvia kontemploimaan. Mutta sitten sen jälkeen, kun se murtui, niin se oli jotenkin niin kuin järkyttävää, että musta tuntuu, että niin kuin multa katosi täysin niin kuin pyhyys. Silleen niin kuin, varmaan niin kuin 15 vuodeksi ehkä, mikä niin kuin on aika pitkä aika. Ja se niin kuin, koska silloin niin kuin, mä olin vaan onnistunut niin täydellisesti huijaamaan itseni ja kaivamaan itseni siihen niin kuin fysikalistiseen kuoppaan, että niin kuin, niin kuin, jonkun niin kuin, semmoisen niin kuin maksimin mukaan, että joo, tietoisuus on vain illuusiota, ei ole olemassa mitään muuta kuin kylmä matemaattinen kosmos, joka pyörii riippumatta täysin mistään niin kuin elävästä tai tietoisuudesta, ja se oli vaan niin kuin täydellinen niin kuin loukko, missä millään niin kuin pyhällä ei voi olla mitään niin kuin uskottavuutta, ja mun on kyllä vaikea niin kuin miettiä, että okei, sille niin kuin lapsena, että olisi niin kuin vaikeina aikoina pystynyt turvautumaan johonkin pyhään mennään. Se oli kyllä mulla ainoastaan niin kuin hyvin niin kuin kylmä matemaattinen kosmos, joka moi ympäröi, ja siitä ei löytynyt hirveästi kyllä turvaa. Mutta tietysti varmasti mullakin se jossain, nyt voin uskoa, että mulla jossain hyvin syvällä oli se intuitio, mutta siitä ei kyllä ihan hirveästi lohtua löytynyt mulle pitkään aikaan. Mua kiinnostaisi kysyä tuohon, että mistä sä silloin kaivoit sen lohdun? Koska sä oot kuitenkin kehittynyt tommoseksi niin kuin tasapainoiseksi nuoreksi mieheksi, ja ihminen tarvii jotain tämmöistä niin kuin oljenkortta vaikeina hetkinä, eli sä oot sen jostain löytänyt. Mistä sä onnistuit sen löytämään? No siis, mä luulen, että se oli vaan se, että koska mua kiinnosti lapsena, tai niin kuin silleen ehkä kun meitä rupeaa miettimään niin kuin 10 eteenpäin, mua rupesi kiinnostaa ihan todella paljon historiaa. Ja myös samalla semmoinen, niin kuin, että niin kuin juuri niin kuin kosmologia ja fysiikka ja tämmöiset, että se niin kuin tuli semmoinen, niin kuin, että jos mä vaan ymmärrän, miten tämä toimii, miksi maailma on tämmöinen kuin se nyt on, niin silloin mä niin kuin voin ehkä niin kuin jotenkin niin kuin saada siitä lohtua, että okei, mä ainakin ymmärrän, miksi maailma on tämmöinen. Että mä ymmärrän niin kuin fysiikan lainalaisuudet, okei, miksi on aurinkokunta ja miksi on elämää ja tämmöistä. Sitten mä tutkin historiaa, okei, mä ymmärrän, kuinka niin kuin historian koukert on mennyt ja voin saada ymmärrystä, miksi on ollut toinen maailmansota ja miksi on ollut kylmä sota ja tämmöistä. Ja sitä kautta mä ainakin ymmärrän, miksi asia on tällä tavalla. Mä en ehkä niin kuin, se on ehkä laiha lohtu. Mä ainakin ymmärrän, niin kuin tässä saan paremmin tietoa, miksi asiat on mennyt, kuten on mennyt. Mutta ei se silti, ehkä se mua vähän lohdutti silloin, mutta mä luulen, että mulle heräsi niin kuin siinä kohtaa semmoinen hyvin niin kuin, semmoinen niin kuin vahva pyrkimys ymmärtää, että miksi asiat on. Tai kuinka se toimii ja miksi ne on, kuten ne on. Ja mä oli semmoinen niin kuin mun laihalohtu siinä kohtaa. Toi on mun mielestä niin hauskaa. Mä oon juonut ihan samaa laihaa lohtua. Ei, mutta toi tosi jännä
kuulla, koska musta tuntuu, että siis mitä sä kuvailet itseäsi lapsen, niin sä oot ihan samanlainen vieläkin. Tai silleen, että sun niinku käsitykset näistä asioista on tosi paljon semmoisen niinku älyllisen pohdinnon kautta ja jotenkin, niinku, että sä ymmärrät ja voit niinku järjen kautta tulla siihen niinku johtopäätöksen. Kun mulla taas päinvastoin ollut siellä, mä oon vaan leijannut jossakin mielikuvitusmaailma koko lapsuus ja kaikki Jumalan asiat on ollut vaan sellaisia, että ne nyt tuntuu näin ja näin mä ajattelen asioita, koska se tuntuu siltä ja se on vieläkin tietyllä lailla enemmän semmoinen intuitiivinen pohjainen asia. Mutta on tosi jännä kuulla, että sä olet jo lapsena tollainen. Joo, mutta onneksi se nykyinen yritys ymmärtää on muuttunut vähän makeammaksi lohduksi kuin pelkästään semmoiseksi mielikuvitusliikkuksi. Nykyään se on ehkä vähän jotain todellisempaa makeaa lohtua, mitä saa siitä asioiden ymmärryksestä. Juuri näin. Mä käytin ihan samaa periaatetta. Jos sä olisit kysynyt 16-vuotiaalta Miskalta, niin mikä lohto tässä maailmassa on, niin mä sanoisin, että mä kärsin täällä, mutta ainakin mä saatan ratkaista tätä, jos mä tajuan, mistä tässä on kyse. Ja toi oli sitten se, mikä sitten vei ajattelun tielle. Ja mä olisin vetänyt sitä hautaa asti, ellei se olisi ajanut karille se laiva. Eli kuka järkeen turvautuu, se rehellisenä ihmisenä joutuu jossain kohtaa tunnistamaan järjen rajat. Ja mulle siitä, mihin järki loppu, alkoi Jumalan käsitteen hahmottuminen. Ja mä tunnen monta reittiä tonne siihen rajaan, siihen on vaikka kuinka, mutta nykyään mulle on päivän selvää, että tämmöisiä järjellisiä selityksiä voidaan tehdä ääretön määrä. Se on, mikään ei niistä ole totta, vaan maailman kysymys on väärä, jos edes luulee, että tolla lailla siihen vastataan. Mutta se on tietysti myös, me tässä keskustelussa huomataan, että me Roopen kanssa ollaan miehiä, ja tämä on tämä klassinen, varmaan useimmissa parisuhteissakin se syvä niin kuin törmäys, että mikä mä joskus luin, että kaikista yleisin parisuhdeongelma on se, että nainen jakaa tunteensa ja mies yrittää ratkaista ongelman. Ja missä tämä niin kuin logiikkahomma tulee, että idea olisi vaan tuntea, tulla mukaan siihen tunteeseen, mutta tämä rationaalinen näkee sen vaan ongelmanratkaisuna, ja tästä jonkun kirjan mukaan suurin osa parisuhdekonflikteista tulee aina. En tiedä, pystyykö täällä keskustelijat samaistumaan tuohon. Mä oon vähän aistivinani omassakin elämässä samaa kierrettä, mutta mä luulen, että aika paljon meidän kulttuuri kannustaa kaikkia Jumala-kysymyksessä. Joissain asioissa tilanne on toinen, kuitenkin tähän järkihommaan. Ja sen takia Jumala on ollut laskevassa trendissä jo pitkään, koska jos sä aiot kertoa, mikä se on, sun on paras olla aikamoinen runoilija, velho, filosofi, että sä pystyt sanomaan jotain kuuntelemisen arvosta siitä. Sen takia meillä on ehkä vähän epäkiitollinen aihe tänään tässä podcastissa. Me puhutaan siitä, mistä ei voi puhua. Mutta mennään eteenpäin. Miten meidän kannattaisi lähestyä tätä sanaa Jumala? Mä en sitä silleen ole niin kuin ihan täysin niin kuin tarkkaan tutkinut, mutta sehän on niin kuin se, että Jumala tuntuisi tulevan sanasta jokin, mikä on jumissa yhdessä. Ja jos on jotain jumissa yhdessä, niin silloin on jotain niin kuin kaksi erillistä asiaa, mitkä on yhdessä jumissa. Ja miten mä sitä kautta on niin kuin juuri niin kuin niin kuin tähän ehkä meidän niin kuin tähän järjen, että sitä ei voi järjellä pohtia, niin se on jotain, mitkä niin kuin järjellä ja asiat, mitkä on järjellä pohdittaessa erotettavissa jonkun konseptin avulla, mutta jotka todellisuudessa ovat jumissa niin kuin
ei eroteltavissa täysin ykseydessä. Ja se olisi niin kuin tämä Jumala, että se on niin kuin jotain, mikä meidän perspektiivistä vaikuttaa täysin niin kuin ei niin kuin mahdollista tai järkevältä, ehkä näin voisi sanoa. Toi Jumala-sanan etymologia on silleen hauskaa. Musta tuntuu, että aika pitkään sitä on pidetty omaperäisenä suomalais-ugrilaisena sanana. Ja esimerkiksi mä nopeasti kaivoin ton Suomen sanojen alkuperä, jonka Erkki Itkonen on toimittanut, niin siellä sanotaan, että se on suomalais-ugrilainen sana, ei lainattu mistään. Ja me ollaan varmaan tässäkin podcastissa joskus puhuttu tästä, ja mä oon aina ollut, että ehkä se nyt on suomalais-ugrilainen sana, mutta miksi se on niin sama kuin nämä indoeurooppalaiset yhteyteen viittavat juuret? Ja se on niin kuin vähän haissu, mutta nyt mä oon huomannut, että nyt tosi moni itse pitää sitä yhtenä vanhimmista indo-iranilaisista lainoista. Eli etymologit on kääntänyt kelkkaansa. Mutta se on siis supervanha, koska käsittääkseni se sana löytyy jossain muodossa kaikista niin kuin suomalais-ugrilaisista kielistä. Mä voin antaa jotain esimerkkejä. Vepsässä on tämmöiset kuin Jumal ja Gumal. Karjalassa Jumala, Viro Jumal ja Jummal. Lyydiksi on Djumal, vatjaksi Jumala, liiviksi Jumal. Saamelaiskielissä on Jummel, Jupmel, Ibmel, Jimmel. Samojedissä on Jum ja Num. Eli se on todella laajalle levinnyt eri kieliin. Mutta sitten tämän paketin niin kuin sotkee esimerkiksi nuo balttikielet, vaikka Latvia tai Liettyä. Siellä on tämä juumis, jota pidetäänkin eräänlaisena jumalana. Ja sitten monien lähteiden mukaan tämän juumiksen puoliso, vaimo, on nimeltään Jumala. Ja se sitten muuttaakin tätä pakettia aika lailla. Eli se on niin vanha laina, jos se on laina suomalais-ugrilaisiin kieliin, että se oikeastaan on kiinteä osa niitä. Mutta mä oon aika yllättynyt siitä, että kun mä kävin äkkiseltään näitä eri jumalasanoja läpi, niin ei siellä hirveästi mainita tätä yhteysjuttua, mikä taas sitten on mulle päivän selvää, koska esimerkiksi Latviassa tämä juumis, se edustaa, sen symboleita on 2 yhteen kasvanutta puuta tai yhteen kasvaneet oljet tai mitkä tahansa asiat, jotka on kasvanut yhteen, viittaa juumikseen. Ja siinä on nimenomaan tämä jumi-yhteys, eli ehkä meidän pitää vielä odottaa, että ne etymologit pääsee tohon. Mutta aika moni kuitenkin se yhteyssana siellä mainitsee jossain, mutta useimmat taitaa jäljittää sen tällä hetkellä taivasta tarkoittaviin sanoihin. Mutta kuulkaa, mä joudun nyt ihan pieneksi hetkeksi poistumaan tästä keskustelusta. Mä ehdotan, että te jatkatte, antakaa mennä vaan. Mä olen toivottavasti 10 minuutin sisään takaisin tässä keskustelussa, eli palataan pian. Mä voisin ehkä semmoisesta puhua, että miten tätä jumi-käsitettä, mä en tosiaan siis, mun täytyy sanoa, että mun etymologinen tutkimus tästä Jumala-sanasta on hieman suppea, joten en uskalla ihan kauhean laajasti sitä kommentoida. Eli kutakuinkin, mitä tuossa Miska esitteli, niin samanlaisia, mutta en ole ihan hirveän syvälle siihen päässyt. Joo. Mutta mitä kautta sitten tämä tällainen yhteysmerkitys mielestäni on ollut myös niin kuin aika laajasti käytössä, niin on sitten mitä näitä tällaisia niin sanottuja kansantapoja ja perinteitä meillä on ollut, mitkä on ollut nimetty tämän Jumalan mukaan, tai Jumin mukaan oikeastaan. On näitä Jumin häitä ja Jumin kekoja ja tällaisia. Ja niissä kaikissa aina on ollut se, että ollaan yhdessä liikkumatta.
Ja jotenkin mä oon itse sitten ehkä sitä kautta uskaltanut ajatella sitä, että tämä myös niin kuin Jumala-sanan tämmöinen perimmäinen ajatus on ollut tämä niin kuin ykseys, tai siis näennäisesti kahden liikkumaton ykseys. Koska sitten noissa tavoissa se on ollut sitten ihan niin kuin tosi lähihistoriaan asti niin käytössä. Just nämä Jumin häät semmoisena mun mielestä ihan mielenkiintoisena konseptina syksyyn liittyen juurikin näihin, kun ollaan satoa korjattu ja tietyllä lailla on aika palata ykseyteen. On tavallaan se kesän kukoistus ja se, kun on ollut elämä valtavan suurta ja ilmaisevaa, niin sitten kun on aika lähteä sinne talven lepoon, jumiin, niin silloin ollaan vietetty jumin häitä, eli on ollut tämä, että nuoriso on mennyt heinälatuun yöksi makaamaan jumissa, eli siis ihan vaan niin kuin liikkumatta kietoutuneena yhteen. Niin tämä on mun mielestä sillä lailla tämmöinen niin kuin tapatraditiona säilynyt tämä ajatus tästä, että mikä se Jumalan olemus on. Joo, ja toi Kekrihän on kyllä silleen niin kuin hyvin kans, että se on niin kuin juuri koko kesä saanut kasvaa sato, niin kuin ottaa energiaa maasta ja auringosta, eli ikään kuin se kasvi on saanut eriytyä siitä maasta. Ja sitten kun kekri tulee, niin se kasvi syödään ja ihmisen kautta se taas niin kuin palautuu takaisin sinne niin kuin maahan tai silleen niin kuin siihen ykseyteen sitten, niin se toimii kyllä tuossa aika hyvin. Mä mietin niin kuin kaikki niin kuin pyhät periaatteessa. Hän on tietynlaisen niin kuin Jumalan syklin eri vaiheiden juhla tai juhlistamista. No, haluatko vähän avata tätä kysymystä? Että ei, mutta mulla tuli vaan mieleen tuosta Jumin häistä, missä sä puhuit, mitä oli mulle ihan uutta. Että onko ollut niin kuin Suomessa just nämä vuodenkiertoon juhlat niin kuin enemmän, koska nythän jos mietitään, niin kuin, no, mikä on isommat niin kuin kristinuskot, eli joulu ja pääsiäinen, että on niin kuin, Jumalan poikan synty ja kuolema tietyllä lailla, niin onko niin kuin, aiemmin ollut enemmän, niin kuin, onko se ollut sidottu tämmöisen niin kuin Jumalan sykliin tietynlainen niin kuin semmoisen alkuun, kukoistuksen ja loppuun? Mä ehkä vielä tuossa nyt pohdin sitä, että mitä sä tarkoitat olla Jumalan sykliin. Että jos sä voit vielä avaa sen sun ajatusketjun siihen. No okei, no miten mä ehkä paremmalla sanoisin siitä, niin kuin, että jos ajatellaan niin kuin Jumala semmoinen maailmankaikkeutena, että Jumala on maailmankaikkeus. Ja tässä meidän kokemuksessa me nähdään yksi niin kuin karkea puoli siitä. Ja täällä nämä niin kuin vuodenkiertojuhlat on tietynlaista niin kuin muistamista. Niin kuin ymmärretään maailman metafyysistä puolta kanssa niin kuin vuodenkiertojen mukaisesti. Niin ehkä mä sitä tarkoisin Jumalan syklinä, että se on maailmankaikkeuden ja vuodenkiertosykli, mitä kertoo jotain syvemmästä niin kuin tiedosta. Niin ja onko jotenkin sitten nämä vuodenkierron taitekohtien tai miten sen halukaan sanoa, niin nämä pyhät tai juhlistamiset, niin tietyllä lailla sitä, että sä niin kuin elät sen todeksi, elät sen käytännöksi, elät sen koetuksi. Jep. Että sillä lailla. Ja sä muistutat itseäsi niin kuin, ihan samalla tavalla kuin sä muistutat itsesi vaikka rukouksen kautta tai minkään muun semmoisen päivittäisen harjoituksen kautta, niin että nämä vuodenkiertojuhlat on niin kuin tietynlainen tämmöinen aurinkosyklin tapa muistuttaa itseäsi Jumalasta. Niin, sitä, kuinka kyllä. Kosmos tai tässä tapauksessa termi Jumala toimii, eikä Jumala toimii syklisesti, niin silloin me sidotaan itsemme siihen toimintaan näiden vuodenkiertorituaalien kautta. Kyllä. Ja tuodaan se käytännössä koettavaksi on mun mielestä myös oleellinen osa sitä, että sulla voi olla hienot filosofiat ja niin kuin järjen kautta pohdinnat, mutta sitten pitää olla keinot tuoda se myös niin kuin
elämässä koettavaksi, jotta se ei just jäisi semmoiseksi vaan niin kuin järjelliseksi tai tämmöiseksi niin kuin ulkoa opituksi, että sä voit elää sen todeksi. Ja sitten mä vielä mietin niin kuin Jumalaa siinä mielessä, että jos me lähdettiin sitä hahmottelemaan ton etymologian kautta, eli siinä oli tätä jumia ja yhteyttä tai ykseyttä ja kahden yhdistymistä ja sitä, niin kun Tinja tuossa sanoitko Jumalan maailmankaikkeudeksi vai miten, nyt huonosti varmaan referoin sua, mutta mietin sitä, että tavallaan se ajatus, jos nämä kaksi ajatusta haluaisi jotenkin sitoa yhteen myös, että on se semmoinen niin kuin kaksi yhdessä, tai tämmöinen yhteys Jumalan jonkunlaisena etymologisena taustana, mutta sitten myös ajatus tästä tämmöisestä niin kuin luovasta maailmankaikkeudesta, tai useinhan Jumala mielletään tämmöisenä luoja-Jumalana, nyt jos se ajatellaan tuomarina tai armona, niin myös luoja on yksi semmoinen ajatus, mikä yhdistetään Jumalaan, niin tietyllä lailla se, että Jumalassa on yhdessä ihan kaikki, mitä ikinä tulee olemaan tai on ikinä ollut, on ikinä luotu tai on ikinä tullaan luomaan. Ja sitten nämä vuoden kierron pyhät, niin tietyllä lailla näkisin, että ovat just sen Jumalan luomistyön toteenpanoa. Joo. Kuten vaikka tuossa Roope kekriä tai minä Jumin häitä kuvailin. Tervetuloa takaisin, Miska. Kiitos, se oli nopea juoksu. I did it. Pitää vähän tasata hengitystä. Kertokaa sitten vähän, mistä te puhuitte. Ollaan Jumin häistä ja kekristä ja vuoden kierron juhlapyhistä juteltu. Niin aika lailla sitten, että kuinka Joo. Niin kuin, me käytetään niin kuin rituaaleja ehkä niin kuin siihen Jumala-konseptin, niin kuin, että kuinka me sidotaan itsemme siihen niin kuin olemassaolon perustaan ja yritetään ymmärtää sitä ja osallistua siihen. No mikä oli teidän tulkinta Jumihäistä? Laura saa kertoa sen. Mä en tiedä, uskallanko mä vetää Roope ja Tinjaa nyt tähän samaan, mutta te voitte sitten älähtää, jos ette ole samaa mieltä. Mutta se Jumin häät, siis kun on kesän kukoistus, on ollut sitä elämän suuren ilmaisun aikaa ja on kaikki elämän tuli roihunut ja muuta. Tulee syksy, tulee kekri, sadonkorjuu, aika lähteä takaisin sinne talven lepoon, ykseyteen. Niin Jumihäät on se, kun todella on vaikka nuoriso menee sinne heinälatoon ja kaksi makaa yhdessä liikkumatta. Palaa siis sinne jumiin. On jumissa kirjaimellisesti. Niin näen, että tässä on tällainen niin kuin syysrituaali. Kyllä. Joo, mä oon itse paljon miettinyt Jumihäitä, koska tosiaan ne viimeisimmät, mitä siitä on säilynyt, niin silloin nuoriso todellakin. No yksi versio on toi, että mentiin latoon jonkun samanikäisen vastakkaisen sukupuolen edustajan kanssa makaamaan sitten koko yöksi. Ei pitänyt liikaa koskea toista, tai itse ei pitänyt kai edes koskea. Eikä pitänyt liikkua. Kyllä, mutta kumpikin noista sitten puuttuu joistain maininnoista. Ja nämä meidän dokumentit on ajalta, jolloin kristiusko oli kuitenkin se valtakulttuuri. Mulla on pieni aavistus, että nämä jumihäät oli muinaisuudessa semmoinen, että sinne tosiaan mentiin makaamaan yöksi vastakkaisen sukupuolen kanssa. Ja tämmöisiä rajoitteita, jotka on myöhemmin siihen laitettu, ei välttämättä ollut. Nimittäin tämä jumin tila voidaan myös ymmärtää toisella lailla. Ehkä mulle lempiesimerkki siitä on tiibetiläinen termi jab-jum. Eli Tiibetin buddhalaisuudessa on tämmöinen termi kuin jab-jum, jossa tämä jum täsmälleen tarkoittaa tätä yhteyttä. Ja tämähän esitetään kahtena rakastelevana ihmisenä. Eli
Kenties toi on sitten tämmöinen siveys säilytetty muinaisrituaali. Ja mun mielestä se on molempi parempi, koska mä näen, että se voi olla se, talven lepo voi olla se täysin liikkumaton ykseys, tai talven lepo voi olla se, että tavallaan se siemen kannetaan sinne toiselle puolelle. Se voi olla se yhtyminen myös, jossa tietyllä lailla se seuraavan kasvun, vaikka lapsen alun siemen on siellä niin kuin yhteydessä yhtyy ja rupeaa tietyllä lailla, koska talven aikana syyskylvöthän liittyy myös tämän ajan rituaaleihin, jolloin sinne maahan lasketaan se siemen, joka talven yli lepää ja sitten syntyy. Joten mun mielestä tässä niin kuin jumihäissä on nämä molemmat aspektit samalla lailla, että siinä voi olla tämä liikkumaton talvi tai sitten siinä voi olla se sellainen niin kuin siemenen kylvön ja miten mä sanoisin, kypsyttelyn talvi. Kyllä, ja tämähän yleensä oli tosiaan syyspäivän tasauksen tienoilla, ja jostain mä muistan lukeneeni, että muinaisessa maailmassa, missä lapsikuolleisuus oli merkittävä ongelma, esimerkiksi miettikää, mun isomummolta kuoli 3 ensimmäistä lasta alle 2-vuotiaana. Mä oon niin kuin miettinyt, että millaista siinä, oliko peräti 4, millaista siinä on, kun sä oot tuonut vaikka 3 lasta maailmaan ja kaikki ne on kuollut alle 2-vuotiaana. Tämä oli sitä muinaista maailmaa. Tämä ei ole kuin mun iso mummo. No, hän onhan tälläkin hetkellä osassa maailmaa, niin tuo on ihan... Kyllä, mutta toi tulee lähelle kotia. Täällä Suomessakin, missä lapsikuolleisuutta tyyliin ei enää ole, niin tuommoista se on ollut. Hän toi muistaakseni 16 lasta maailmaa ja 10 sitten kasvoi aikuiseksi. No joka tapauksessa mä jostain muistan lukeneeni, että jos onnistuisi synnyttämään tuossa kesäpäivä seisauksen tienoilla, niin lapsella on todennäköisintä säilyä hengissä. Eli syntyy keskikesällä, saa aurinkokylvyt, hyvät lämmöt ja kaikki, ja sitten on tavallaan jo valmis aika lailla sinne talven koettelemuksiin, kun saa nauttia niin sanotusti. Te tiedätte, että lehmälläkin maito muuttuu ravinnerikkaammaksi kesällä. Muinaissuomalaisilla äideillä myös tämä ilmiö tunnettiin. Eli se voi olla, että tämä jumihäät on muisto siitä, että me syyspäivän tasauksella ollaan haluttu laittaa nuorisoa jumiin sinne latoon yöksi, koska se on juuri sopiva. 9 kuukautta myöhemmin meillä on keskikesä. Niin, ja tuossa me itse asiassa puhuttiin sitä, että onko nämä vuodenkierron juhlapyhät, niin mitä varten niitä on vietetty. Ja juuri tämä, että tietyllä lailla silloin, kun sä mahdollisimman hyvin ilmaiset sitä, mitä Tinja kutsui Jumalan sykliksi, tai tämä Jumalan luomistyöksi, niin kun sä ilmaiset sitä, niin silloinhan usein asiat myös on hirveän harmonisia, ja se semmoinen terveys ja muu helpommin tapahtuu. Sä helpommin olet ikään kuin siinä paikallasi siinä luomakunnassa, kun toteutat sitä niin sanottua Jumalan tahtoa. Eli vaikkapa juurikin näin, mitä Miska kuvasi, että ajoittaa tietyt asiat tiettyyn aikaan. Kyllä. No mitäpä olette mieltä semmosesta, että on aika kiva, että me ollaan saatu pitää tuo Jumala-sana. Vaikka se onkin muuttanut merkitystä ja ilmeisesti se on myös jossain päin, joissain suomalais-ugrilaisissa alueissa kirkko onnistunut tekemään siitä haukkumasanan, niin se ei ole kuitenkaan semmoiseksi päätynyt, koska meillähän on pitkä historia siitä, että me menetetään hyviä sanojamme. Hiidestä on tullut piru, eli tämmöistä suomalaisesta pyhästä lehdosta on tullut piru, ja perkele on hyvä ehdokaksi yhdeksi ukon tärkeimmistä nimistä, mistä on myös tullut paholainen. On kaikenlaista tämmöistä, mutta Jumala on pitänyt pintansa. Se on mun mielestä aika onnellista kuitenkin. Jep. En tiedä, kyllähän Jumalan nykyään on vähän semmoinen sana, että joutuu miettimään välillä, että missä piireissä sopii sanoa. No se on totta, mutta se ei ole tavallaan kristiuskon tuomaa hommaa, vaan se on melkein sitä, että seuraa sitä kristiuskon hiipumisesta, eikä vahvistumisesta. Mutta
toi Martti Haavio kirjoitti aika hauskasti tuosta sanasta. Mä katon, mulla on jotain vanhoja muistinpanoja, mä ehkä just tästä löydän. No niin, nyt Martti Haavio kirjoitti tällä lailla, että kun idän ja lännen lähetyssaarnaajat saapuivat Itämeren suomalaisten kansojen luo tuomaan kristillistä sanomaa, he kohtasivat täällä Jumalan. Nimi ei ollut katteeton. Jumalalla oli valmiina samanlaatuisia funktioita kuin kristinuskon Jumalalla. Lähetyssaarnaajilla ei tosiaankaan ollut vaivaa perusasian selvittämisestä. Monet niistä tunnettiin jo ennestään. Käännyttäjät eivät kohdanneet primitiivistä kulttia. He kohtasivat Jumalan kultin. Jumala ei väistynyt, vain riitit väistyivät ja vaihtuivat uusiksi. Toi on mun mielestä aika kiva. Niin mielenkiintoista. Varsinkin toi, sano vaan. Ei mä vaan taivastelin, kuinka äärimmäisen mielenkiintoista toi on, niin kuin, että vaan niin kuin, että niin kuin, se niin kuin, Jumala pysyy samana, mutta vähän niin kuin vaatteet vaihtuu, eli riitit vaihtuu. Ja mun mielestä on niin mahtavaa, koska tosi harva sanoista on noin, että kun lähetyssaarnaajat toivat Suomeen kristillistä sanomaa, he kohtasivat täällä Jumalan. Koska aika moni tykkää ajatella, että kristiusko toi Jumalan tänne, mutta ei. Kristiusko kohtasi täällä Jumalan ja paikalliset sitten olivat valmiita ottamaan nämä uudet riitit siihen Jumalan ympärille, mutta Jumala on yhä ja pysyy. Joo, ja siis tähän nyt puhutaan tästä myös tästä lännen kirkon tulemista, niin useinhan se nähdään silleen vähän niin kuin vanhan meemin kautta, että se on ollut niin ristiretkien kautta niin pakolla tuotu, mutta mun käsittääkseni nykyään niin se paras tieteellinen aineisto on, että itse asiassa se on varmaan tullut ihan niin kuin, ei edes niin kuin, niinkään Ruotsin niin kuin, tämmöisen niin kuin, minkään valtion kautta, vaan jo niin kuin 800-luvulla löydetään Turusta lautasia, missä on vaikka niin kuin Ave Maria -rukous latinaksi. Eli nyt se näyttää siltä, että niin kuin samaan aikaan kun idässä on tullut niin tämmöisen kulttuurivaihdon ja tämmöisen niin kuin rauhallisen lähetyssaarnaamisen kautta ortodoksisuus, niin myös samaan aikaan lännestä on tullut myös niin kuin varmasti kauppiaiden kanssa niin kuin kautta tullut myös niin kuin tätä niin kuin kristinuskoa, että se niin kuin nykyään rupeaa näyttää siltä, että se ei ole enää niin kuin semmoinen niin kuin se vanha meemi, että niin kuin miekalla käännytettiin ja ristiretkien kautta, vaan se on tullut hyvin niin kuin pitkän ajan kautta juuri niin kuin kulttuuri, mutta tätä mä en ole ihan, tästä en ole ihan satavarma, mutta muistaakseni lukenut jotain tämmöistä, että se, niin kuin, tämä olisi niin kuin vähän se suunta, mihinkä se tieteellinen konsensus rupeaa menemään. Siinä on juurikin ollut nämä lautaslöydöt niin kuin se yksi merkittävä niin kuin, todistusaineisto, että se tulisi, niin kuin, koska ne on niin vanhoja ne vanhimmat kristityt niin kuin, rukoukset täältä. Joo, mun henkilökohtainen näkökulma tähän on se, että toi kristiusko tuli niin sanotusti terveenä ilmiönä sekä idästä että lännestä, kunnes se jossain kohtaa niin kuin muuttui. Koska niin kauan kuin kristiusko tuli meille niin sanotusti vapaaehtoisena ajatuksen vaihtona, se on vaikuttaa aika kauniilta ilmiöltä, mitä varmaan nämä lautasetkin, mistä puhuit, edustaa, missä ihmiset on halunnut, että vau, tapasin henkilö, joka vaikutti henkiseltä ja hyvältä, ja hän opetti mulle Ave Maria-rukouksen. Vitsi, tämä on varmasti tosi hyvä juttu. Tämä on tämmöinen vaan mielikuvitusehdotus tosta. Mutta jossain vaiheessa, varsinkin tuo meidän länsinaapuri, sen keskusvalta omaksui kristiuskon. Ja jossain vaiheessa kristiuskon levittäminen muuttui yhdeksi keskusvallan levittämisen kanssa. Ja tämän suomalaiset sai sitten tuolta lännestä käsin kokea niin kuin hyvinkin järkyttävällä tavalla. Mitä enemmän siitä lukee, sitä järkyttävämmältä se kuulostaa. Eli meillä on kaksi tämmöistä ilmiötä mun mielestä. Mutta ja edelleenkin mä pidän kaikkea keskusvallan kautta leviävää vähän samankaltaisen.
Mutta toikin, no ei ehkä nyt tehdä sitä nyt kristiuskon historiajaksoa Suomessa, tehdään siihen ihan oma jakso, mutta mä luulen, että toikin niin keskusvallan kautta levittäminen on tullut aika paljon vasta protestanttiajalla. Varmasti jonkin verran jo katolisella ajalla, mutta ainakin ne kaikki niin kuin viittaukset, mitä mä oon lukenut, niin ne yleensä viittaisi niin kuin protestanttisuuteen, mikä on ollut niin kuin sitä vähän kovakouraisempaa levittämistä ja niin kuin pyhien paikkojen tuhoamista ja tämmöistä, mikä on jo hyvin myöhäistä periaatteessa 1600-luvulla. Mutta joo, kyllä, 1500-luvun jälkeistä. Niin, niinpä. Mutta ehkä nyt palataan takaisin Jumalaan tästä. Pitäisikö joo, sano vaan Roope. Okei. Mä mietin, pitäisikö tähän loppuun ottaa vielä niin kuin tämmöinen pieni filosofishenkinen keskustelu vai siirtyisikö se tuonne Tuonelan puolelle jo? Mä oon kuullut sitä mieltä, että meillä on aika paljon jo langalla, eli mulla on pari ehdotusta. Siirrytään Tuonelaan. Mä haluaisin ainakin lähteä matkalle Bjarmiaan siellä Tuonelassa, koska Bjarmiassa on meille Jumalasta kiinnostuneille mielenkiintoisia juttuja. Roope haluaa lähteä filosofiseen syväluotaamiseen. Kannatan tätäkin. Onko muita ideoita Tuonelan puolelle? No, siinä riittää aika paljon. Niin, mä just mietin, että kehtaako siis moniakin olisi. Me ei olla vielä puhuttu Jumalasta, ylijumalasta, jumaluuksista. Tätäkin olisi kiva pohdiskella, että onko yksi Jumala. Mä luulen, että toi voisi jopa löytää paikkansa sitä filosofista keskustelusta, että sitten kun lähdetään selvittämään sitä Jumalan todellista luontoa tuolla Tuonelan puolella, niin sieltä löytyy myös tämä Jumalan moninaisuus, eli eri jumaluudet varmasti siihen löytää paikkansa siellä. Kyllä. Joo. No meillä vaikuttaa turboahdetulta Tuonelalta, ja Tuonela on siis semmoinen osa tätä Tietäjä-podcastia, joka on meidän kannatusjäseniä varten. Kannatusjäsenyys tarkoittaa sitä, että pienestä erikoiskahvi per kuukausi hinnasta saat meidän erityispitkät podcast-jaksot ja pääset esimerkiksi sitten lokakuussa 13. päivä meidän Kekriin mukaan. Ja semmoinen täytyy myös mainita, että me halutaan lisää aktiivisuutta. Valitettavasti me Tietäjäyhdistyksen aktiivit olemme tällä hetkellä pahoin kiireisiä, mutta meillä on tässä hyvä alusta. Eli jos siellä joku haluaisi tuottaa jonkunlaista sisältöä Tietäjä-podcastiin, ehkä ihan monologiesseetä, mitä tahansa. Jos sulla on hyviä ideoita, niin Tietäjäyhdistyksellä on alusta, eli olehan yhteydessä meihin info@tietäjä.fi tai tietäjäry@gmail.com, pommita meitä Facebookissa tai tule vetämään hihasta. Ihan sama, miten saat meihin yhteyden, niin kerro, mikä hyvä idea sulla on. Nimittäin meillä on resursseja toteuttaa paljon kivaa, jos on tekijöitä. Mutta sikäli mikäli kenelläkään ei ole mitään lisättävää, niin me lähdemme Tuonelaan ja tällä kertaa myös Bjarmiaan.